Tervetuloa jälleen kuuntelemaan Inderesin podia. Meillä on jälleen kunnia saada itse toimitusjohtaja Mika Rautanen. Tervetuloa. Kiitos. Mistä me tänään jutellaan? Me puhutaan lapselle säästämisestä ja tarkemminkin lapselle osakesäästämisestä. Ja käydään aihetta läpi konkreettisen esimerkin kautta. Ja esimerkkinä toimii ilmeisesti sinun oma poika. Esimerkkinä toimii mun oma poikani, Valle, 3 vuotta. No, kerro vähän, että miksi se kannattaa. Luonnollisesti sinä varmaan osakesijoittajana ajattelet sitä vähän pidemmälle päälle, mutta onko se sellainen asia, minkä pystyy niin kuin jokainen auttamaan pienillä summilla ja mitä se niin kuin vaatii? Joo, no jos lähdetään, niin kuin, että minkä takia alkaa osakesäästämään lapselle, minkä takia perustaa osakesalkku omalle lapselle, niin ehkä se yksinkertainen juttu on vaan tämä niin kuin korkoa korolle ilmiö, minkä ansiosta sun kannattaa aloittaa aikaisin hyvissä ajoin, ja mikä se on parempi aika kuin välittömästi syntymän jälkeen. ja tässä niin kuin, mä laskin muutaman esimerkin auki. Jos ajatellaan, että alkupanos olisi vaikka 3000 euroa, ja sitten ajatellaan, että jos nyt niin kuin, 70 vuoden iässä sitten vaikka jäätäisiin eläkkeelle, niin ja oletetaan 8% tuotto, niin mihin summaan tämä alkupanos 3000 euroa on kasvanut? Niin onko sinulla mitään arvausta mihin? Rehellisesti sanottuna mulla ei kyllä päässä toi lasku onnistu, että hirveän on korkea summa se niin on. Nyt 3000, niin se on 70 vuoden päästä 656 000 euroa. Oletetaan tämä 8% vuotuinen tuotto siihen. Joo, ja tässä ei siis laiteta mitään sinne lisäksi enää, se on vaan se 3000. Se on vaan tämä alkupanos ja sitten eli se korko korolle -efektin voima on se, minkä takia tavallaan kannattaa aloittaa nuorena hyvissä ajoin. Sitten toinen on toki se, että tietynlainen niin kuin kasvatuksellinen näkökulma. Mä nyt en tarkoita, että 3-vuotiaalle aletaan opettaa rahaa ja että miten osake toimii ja miten yritykset toimii. Se ei mun mielestä kuulu niin kuin vielä ton ikäisen maailmaan, mutta tavallaan sitten, kun se tulee ajankohtaiseksi ja ollaan siinä iässä, että pitää alkaa puhumaan niin kuin rahasta ja mitä raha on, miten se toimii ja näin poispäin, mitä on säästäminen, niin tavallaan tämmöinen kasvatuksellinen, että oppii hyvissä ajoin niin kuin käsittelemään rahaa fiksusti ja säästämään fiksusti ja hoitamaan omaa talouttaan pitkäjänteisesti. Tällaisia niin kuin asioita mä haluan omalle lapselleni kasvattaa sitten tavallaan, kun sen aika tulee. Toki niin kuin tässä vaiheessa mun mielestä tämän ikäisenä vielä niin kuin elämään kuuluu leikot ja leikit ja kaikki muu hauskanpito. Tämän ikäisenä vielä niin kuin, ei missään nimessä. En lähde häntä opastamaan ja perehdyttämään osakesijoittamisen maailmaan, mutta itsellä niin muistan, kun mä sain omassa kasvatuksessa tämän niin kuin rahan säästämisen ja mikä merkitys sillä on, niin sillä on ollut mulla niin kuin sitten aikuisiällä, ja siitä on ollut tosi paljon hyötyä, että mä oon niin kuin oppinut säästämään ja käyttämään fiksusti rahaa, niin siitä on ollut paljon hyötyä elämässä ja sitten samalla, kun katsonut kavereita, jotka ei ole välttämättä ymmärtänyt sitä rahan käyttöä niin fiksusti, niin se on ollut myös semmoinen konkreettinen oppi, mitä on omassa kasvatuksessa saanut ja mitä haluaa sitten viedä myös eteenpäin. Joo, tuohan se tietenkin lisää tartuntapintaa ja itsellekin aina ollut niin kuin oppinut kotona niin sanotusti rahan arvon ja sen säästämisperiaatteet. Ja niin kuin omalla tavallaan se tietenkin kantaa erittäin pitkälle, jos ne oppii ja omaksuu mahdollisimman nuorella iällä. Joo, kyllä. Mutta jos nyt poika on 3-vuotias, niin sä oot jo myöhässä vai onko tämä ollut jo pidempään? Joo, siis salkku on perustettu ihan niin kuin muutama viikko sitten ja hyvä kysymys on se, että miksi mä aloitin vasta nyt. Ja mulla ei ole siihen muuta kuin huonoja selityksiä. No ei se varmaan siinä ensimmäistä, taitaa olla ensimmäiset vuodet aika niin kuin muitakin juttuja mielessä. No joo, ne on just näitä. Mä käyn ne kohta läpi, mutta tavallaan mä kerron taas ton korko korolle -esimerkin kautta, että
että tota, mikä tämän 3 vuoden hinta nyt, kun mulla on 3 vuotta kestänyt, että mä oon saanut se arvo-osuustilin perustettua, niin, niin mikä sen hinta on. Eli jos oletetaan taas se 70 vuoden sijoitusperiodi ja 8% tuotto, niin se olisi tuottanut sen tota 656 000 €. Ja nyt kun sen periodi olisi vain 67 vuotta, eli 3 vuotta vähemmän, niin lopputulos on 520 000 €. Eli tässä ollaan semmoinen 135 tonnia nyt niin kuin odotteluun hävitty. Eli tota, hyvä poikani, jos 2080-luvulla kuuntelet tätä podia, niin... nyt kävi näin. Isäsi pahoittelee tätä tappiota. Eli tämä just kuvastaa sitä, niin kuin, miten niin kuin merkittävä, varsinkin siellä loppuvaiheessa, se korkoon korolle efektin voima on. Mutta joo, niitä syitä, niin ihan rehellisesti silloin, kun sulla niin kuin esikoinen syntyy ja tulee valtava muutos elämään ja tota, näin, niin yksi on se, että no, ei tämmöiset asiat ole niitä, mitkä on heti ensimmäisenä mielessä. Vaikka minä olen niin kuin tässä näin syvällä tässä alassa, niin ei siltikään. Sitten toinen on se, että no, sit pitää päivittää autoa, pitää tehdä vähän remonttia, pitää ostaa lastenrattaita, jotka muuten maksaa melkein auton verran nykyään ja näin poispäin. Tavallaan vaikka pienillä summillakin pystyy aloittamaan lapsiperheelle, niin sitä rahanmenoa on niin paljon, että helposti kaikkea tämmöistä tulee sitten lykättyä. Noi on semmoisia normaaleja selityksiä. Sitten se mun niin kuin, vähän nolompi ja huonompi selitys on se, että mä oikeasti ajattelin niin kuin muutama vuosi sitten, että tavallaan jos uusi sijoittaja tulee markkinalle ja nyt tässä on näin pitkä nousumarkkina takana, että mä vaan odottelen, että tulee se seuraava iso romahdus ja sitten mä vasta perustan tänne. Mä ajattelin, että se oli ihan niin kuin, tyhmä ajatus, että mä pystyisin niin kuin ennustamaan ja näkemään sen ajoituksen, vaan miten tämä pitää tehdä, niin tähän pitää tehdä niin, että lähtee liikkeelle pienellä summalla ja sitten jatkuvasti sijoittaa, eli niin sanotusti hajauttaa yli ajan pääoman sijoittamista sinne, niin kuin ajallista hajautusta hyödyntää, eikä lähde arvailemaan sitä, että koska ollaan huipulla ja koska ollaan pohjalla, koska pitkäjänteisesti sijoitetaan, niin pieni alkupanos ja sitten koko ajan säästetään lisää. Joo, siis toi on just se, niin kun multakin kysytään usein, että onko nyt sitten väärä aika aloittaa sijoittaminen, niin ei ole, mutta jos sä laitat nyt kaiken, mitä sä olet koko elämäsi aikana kerryttänyt yhteen tai samalla kertaa, niin sä otat hirveän riskin siitä, että onko sun ajoitus oikeassa vai väärässä. Sen sijaan, että jos sä aloittaisit nyt niin kuin kuukausisäästäjäksi vaikka johonkin matala tai indeksirahasto, jossa on matalat kulut, niin sähän niin kuin väkisinkin onnistut siinä ajoittamisessa, jossa vain jatkat sitä sitten myös laskusuhdanteessa. Ja sitä kautta sä saat sen tartuntapinnan siihen pörssielämään, ja sen jälkeen sä pystyt sitten jatkamaan sitä omaa sijoittajaelämääsi. Eli tässä poikasi on varmasti niin kuin hyvän alun saanut pörssimaailmaan. Joo, pikkasen turhan myöhään, mutta kuitenkin. Ja sitten noi summat itselläkin niin tavallaan on sellaisia, että kun lahjavero ei tarvitse maksaa, eli sen kokoisella niin kuin muutamien tuhansien eurojen summasta puhutaan, millä lähdetään liikkeelle ja edelleen niin kuin salkkua on tarkoitus kasvattaa niin, että lahjaveroja ei kerry maksettavaksi. Eli se on se 5 000 3 vuoden aikana on se raja. No tietysti niin kuin, lapsiperheelle niin kuin kaikki niin kuin on paljon menoja ja se ei ole helppoa se säästäminen, mutta pitäisi aina pyrkiä siihen, että jokaisella sais edes pieniä summiakin, koska niistä voi sitten pitkässä juoksussa kertyä korkoa korolle -efektin myötä iso potti. Joo, ja jos nyt sanotaan, että 100 kuukaudessa, niin sehän menee mukavasti sinne kaikkien rajojen alapuolelle, ja
Ja se kuitenkin siinä kumuloituu hyvinkin merkittävästi. Mä en tiedä, onko tuo 70 vuotta nyt sitten niin kuin välttämättä realistinen, että et sä varmaan niin kuin hänen eläköitymisensä tässä säästä, vaan ehkä ajattelee sitten, että niin kuin opiskelujen alkaessa on vaikka jonkunlainen potti. Tai en mä tiedä, miten sä ajattelet tota. Se on sitten hänen päätös, kun tota sen aika tulee, mutta tota, ajattelen, että hän sitten jatkaa siitä eteenpäin tota, sitä omaa osakesäästämistään toivottavasti sinne ja sijoittamista toivottavasti niin kuin sinne eläkepäiville asti. Mä ajattelen, että sillä ei tarvi siinä hetkessä olla just, että no sit ostetaan auto tai sit ostetaan ensiasunto tai sit, se on sitten sen hetken tota asia. Et enemmänkin se tuo sitten semmoista niin kuin liikkumavaraa ja joustavuutta omaan talouteen ja mahdollisuuksia tehdä asioita. Et mulle esimerkiksi niin kuin, mitä se, että on säästäminen, on säästänyt hyvissä ajoin, niin mitä se on mahdollistanut? Se mahdollisti mulle sen, että tota, kun oli opinnot loppusuoralla, niin mä pystyin lähteä sun kanssa tämmöiseen startup-hömpötykseen ja ottamaan ison riskin, missä oli epävarma ja alhainen tulotaso alkuun. Sen sijaan, että mun olisi ollut pakko mennä tota, niin kuin turvalliseen palkkatyöhön pankkiin. Koska tavallaan se mahdollistaa vaan elämässä niin kuin erilaisia asioita. Onko se sitten niin kuin auto, asunto, whatever, niin tota, siihen en niin kuin, niin. Mun mielestä ei tarvitse olla semmoista niin kuin pikattua kohdetta ja päämäärää. Joo, ja ehkä se olisi tässä vaiheessa vähän hassukin pikata, että sitten tehdään näin. Et sehän voi olla, että se niin kuin, potti kasvaa siinä hiljalleen ja sitten niin kuin osingoista saadaan mahdollisesti niin kuin lisää boostia siihen elämän tasoon, mikä silloin eikä tarvitse niin tosiaan välttämättä ottaa sitä suurta opintolainaa tai muuta vastaavaa. Miten se nyt ikinä meneekään? Että kyllä. Että ehkä ei kannata pojan elämää suunnitella liikaa etukäteen. Niin, just näin. Ja sitten muuten hyvä pointti, että silloin 70 vuoden päästä tämä 656,000 euroa, niin sehän on muuten verotonta sitten. Tietysti, tai et ei ole lahjaveroa tai perintöveroa mene siitä, vaan tota tietysti pääomaverot joutuu maksaa tuotosta. Mutta. Ja vaikka me ei nyt tällä sijoitusneuvontaa tai veroneuvontaa anneta, niin sehän, niin kuin, jos vanhemmilla on varallisuutta, joka loppujen lopuksi kuitenkin päätyy lapsille, niin sehän on käytännössä niin kuin erittäin järkevää noudattaa sitä lahjaveron alarajaa ja niin kuin 3 vuotta ja se alle 5000 euroa käsittääkseni se nykyinen raja, niin se nyt on vaan järkevää. Joo, kyllä, kyllä. Okei, no mutta nyt ollaan käsitelty perusasioita. Mikä sun mielestä olisi ehkä sellainen niin kuin minimisumma, millä voidaan lähteä liikkeelle, ennen kuin mennään sijoitusstrategiaan? Onko sellaista? No ilmeisesti jos miettii superrahastoja ja näitä, niin niissähän pääsee todella pienillä, niin kuin muutamien satasten summilla käsittääkseni. 15 euroa taitaa olla. Joo. Sitä nimittäin minä teen kummipojalleni, että sori, mulla on vähän niin kuin eri asteikko tässä, mutta ehkä se on ymmärrettävää, että kummipojalle ei pysty laittamaan ihan niin paljon. No, aika makeata, että kummipoika ja sillä, niin noin pienillä summilla tavallaan. Joo, siis on niin sanotusti mukana kuitenkin siinä. Ja katsotaan, se on niin kuin, miten mä oon sitä ajatellut, että nyt kun ne on niin pieniä ne summat, niin mä en niin kuin hallinnoi sitä millään tavalla. Mä vaan laitan sen automaattisesti sen 15 sinne. Ja sitten kun se jossain vaiheessa on merkittävämpi, niin katsotaan sitten sijoitusstrategiaa uudelleen. Mutta tämä on mun mielestä sille, että miten päästään niin kuin mukaan. Ja sitten jos summat on niin kuin niin sanotusti merkityksellisiä, niin voidaan miettiä sijoitusstrategiaa vähän tarkemmin. Okei, no mutta sitten sä vastasit itse siihen kysymykseen, eli tolla pääsee alkuun. Sitten jos lähtee ihan niin kuin osakkeita valitsemaan, niin tota, sanotaan, että jos on 1000 euroa, niin sillä ehkä voi ottaa 2-3 osaketta ilman, että kaupankäyntipalkkiot nousee hirveän korkeiksi. Ja no joo, 2-3 osaketta, joku sanoi ehkä, että no sitten ei ole tarpeeksi hajautusta, mutta kun aikahorisontti on noin pitkä, niin silloin se hajautus ei ole edes niin kriittinen, vaan tavallaan noin pitkällä horisontilla ja noin nuorella iällä pitääkin ottaa riskiä tota, ja on varaa ottaa riskiä sijoituksissa. Tietenkin sitten sinun pitää onnistua niissä yhtiön valinnoissa, että ne ei saa mennä nurin. Niin, kyllä. kyllä. Mutta no, minkälainen sijoitusstrategia salkulla on?
Joo, eli tämä pikkasen poikkeaa mun omasta sijoittamisesta ja ajattelusta, että tämä oli hyvä ajatusprosessi myös käydä läpi, että kun lähdetään tekemään osakepoimintaa ja sijoittamaan niin kuin oikeasti niin kuin pidemmällä aikavälillä, että nyt pitää laittaa katseet sinne niin kuin plus 10 vuoden päähän. Toki tässä matkan varrella mä pystyn hallinnoimaan sitä salkkua ja tekemään siellä vaihdoksia, mutta ajatus ei ole se, että sitä niin kuin kovinkaan paljon veivattaisi. Et katseet pitää olla pitkälle ja tämä ei varmaan sua yllätä, mutta yksi kantava teema tässä on digitaalisuus. Eli... Ei varsinaisesti, eikä varmaan kuulijoitakin, että täällä on digitaalisen darwinismin saarnoja kuunneltu ja hyväksi todettu, että olisi vähän huono, jos et noudattaisi sitä ajatusta. Joo, eli nyt kun katsotaan pidemmälle ja sitä, että yhteiskunta seuraavan 10 vuoden aikana tai 20 vuoden aikana tulee kiihtyvästi digitalisoitumaan, niin lähdetään valitsemaan sinne yhtiöitä, ensisijaisesti yhtiöitä, jotka on rakentamassa sitä digitaalista yhteiskuntaa ja digitaalista huomista, tai jotka on digitalisoimassa tavalla tai toisella omaa olemassa olevaa perinteistä toimialaa. Se on yksi teema. Toinen on vastuullisuus, eli mielellään pitäisi olla yhtiö, joka on suoraan tai epäsuorasti rakentamassa meille niin kuin ihmiskunnalle parempaa huomista ja tulevaisuutta. En tarkoita sillä yhtiöitä, jotka niin kuin minimoi CO2-päästöt ja saa hyvät arvosanat vastuullisuusraporteista, vaan mielellään hakisin yhtiöitä, joiden lopputuote tai palvelu on tavalla tai toisella rakentamassa niin kuin parempaa huomista ja yhteiskuntaa tälle maapallolle, koska se on lasten kannalta tärkeää. Yksi on myös kotimaisuus, ja siinä on pari asiaa, eli kotikenttäetuet, yhtiöitä, jotka itse tunnen hyvin, mutta myös tämmöinen aatteellinen asia, että mielellään haluaa, että hänen salkku tukee kotimaisia kasvuyrityksiä, kotimaisia hyviä kasvuyrityksiä. Eli näillä teemoilla sitten yksi kriteeri on se, että sen pitää olla laadukas yhtiö. Ei ole mitään tarkkaa kriteeriä, että mikä on laatuyhtiö, mutta sen pitää olla mun määrittelemä laatuyhtiö. Eli mä en osta sinne niin kuin tupakan tumppeja ja huonolaatuisia yhtiöitä. Omaan salkkuunhan mä saatan poimia, että jos joku on vaan, vaikka tosi surkea yhtiö, niin jos se on vaan riittävän halpa, niin mä voin hyvin nostaa omaan salkkuun, mutta tässä kun katsotaan pitkää juoksua, niin sen on pakko olla laadukas pitkässä juoksussa menestyvä. Toi on itse asiassa tosi hyvä pointti, koska siis pitkällä aikavälillähän se on se yhtiön kyky luoda omistaja-arvoa, joka määrittää sen tuoton ja sitten sen niin kuin hinnan merkitys, minkä sä oot maksanut siitä, niin se on sitten niin kuin loppujen lopuksi hyvin pieni. Toki silläkin voi olla merkitystä, jos oot ostanut sen niin kuin järkyttävästä kuplasta tai sitten niin kuin poiminut ihan pohjalta, mutta kokonaisuuden kannalta kuitenkin mitä pidempi aika, niin sitä vähemmän sillä niin kuin valuaatiolla sillä alkutilanteessa on merkitystä. Just näin. Eli tavallaan vaikka olisi hintava laatuyhtiö, niin se voi tulla. Mut jos on ylihintainen, eli kuplassa, niin, tai ylihintainen selkeästi, no silloin meillä on sillä todennäköisesti vähennä suositus ja mä en pysty sitä treidiä tekemään, mutta niin kuin, ei saa olla ylihintainen on se niin kuin viimeinen kriteeri. Ja sitten tuohon digitaalisuusteemaan liittyen, että tavallaan mitä tämä sulkee pois tästä sijoituskriteeristöstä, niin hyvin pitkälti tämmöiset blue chip-yhtiöt sulkeutuu näillä kriteereillä pois, eli lähtökohtaisesti tämmöisiä perinteisten NS-turvallisten toimialojen johtavia toimijoita tähän salkkuun ei tule, eli siellä ei ole teleoperaattoreita, ei tule pankkeja, vakuutusta, energiaa, vähittäiskauppaa, logistiikkaa, perinteistä mediaa, perusteollisuutta ja niin edelleen, että muutama pientä listaa. Vähän tähän niin kuin digitaalisuusteemaan liittyen. No joo, aika paljon sieltä on rajattu poiskin. Kyllä, kyllä. Tässä varmasti herää kysymys, mitä on jäänyt jäljellä. Niin,
Joo, mennäänkö me suoraan sitten tota. Jos sä haluat avata salkkua, mä oon ihan varma, että täällä on niinku kiinnostuneita kuulijoita kyllä. Joo, eli salkku on avattu tuossa muutama viikko sitten, eli tää on niinkin tuore. Muuten jäi käsittelemättä se, että miten salkku lapselle avataan. Ja, se on totta. Mä voin kertoa sen lyhyesti, eli se ei onnistu valitettavasti niin kuin netissä digitaalisesti, vaan käytännössä tulostettiin paperit, allekirjoitettiin ne ja sitten piti kopioida henkilötunnuksia ja sitten kiikuttaa läjäpapereita pankkiin käyttämäni. Pankki tässä tapauksessa on Nordnetti, ja sinne avattiin tili, asia hoitui sillä lailla, no, papereiden printtaaminen ja allekirjoittaminen on sinänsä ikävää, mutta suht helposti. Yleinen mielikuva, että siihen liittyy hirveästi byrokratiaa, ei nyt hirveästi. Että aika kevyt prosessi oli tehdä, ja sitten siitä meni, olisikohan mennyt viikko siitä, kun oli toimittanut ne paperit, niin salkku ilmestyi sinne Nordnettiin, ja mikä on sinänsä hyvä ja kätevää, niin nyt kun mä kirjaudun mun omilla tunnuksilla mun omaan salkkuun Nordnettiin, niin mä samalla tunnuksilla pystyn sitten hallinnoimaan pojan salkkua, että se on ilman muuta siinä etu. Kummipojan kohdalla se kesti ainakin puoli vuotta se prosessi, mutta se johtui varmaan sen isän saamattomuudesta enemmän kuin mistään muusta, mutta terveisiä vaan sinne. Joo. Se on ehkä se suurin hidaste usein näissä. Ja sitten kun salkun avasi, niin siinä on se hyvä puoli, että en nyt halua tässä mainostaa Nordnettia, mutta kun on uusi asiakas, niin nuo ekat kaupat oli, oliko se 3 € per kauppa se tämä välityspalkkio. Niin kuin summasta riippumatta. Joo. No okei, se on kyllä niin, kätevä tuossa. Niin se oli siinä mielessä kätevä, että pystyi nämä ekat kaupat tekemään verrattain pienillä välityspalkkioilla, koska nämä summat per yhtiö oli niin kuin muutamia satoja euroja, niin muuten ne palkkiot nousee hirveän korkeiksi. Totta. Mutta joo, 100% meni osakkeisiin, eli käteistä on siellä 0, ja tämä teema on tosiaan ajatella ehkä niin kuin koko digitalisaation arvoketju, eli haetaan sieltä ihan niin kuin yhtiötä, jotka rakentaa tätä digitaalisen yhteiskunnan infrastruktuuria. Joku ehkä jo arvaa, mikä yhtiö se on, jotka tuo ohjelmistokehityksen työkaluja, joilla pystytään tekemään tehokkaammin digitaalisia ratkaisuja, jotka huolehtii kyberturvallisuudesta, koska se on yksi edellytys tälle digitalisaation tapahtumiselle, jotka hyötyy pilvisiirtymästä, eli kun ohjelmistot ja maailma siirtyy tuonne pilviympäristöihin, niin siitä hyötyvä yhtiö. Digitalisaatio tarvii myös paljon käsipareja, eli konsultteja. Niitä on itse asiassa 3 yhtiötä täällä salkussa. Ja sitten on niin kuin näitä toimialojen eri toimialojen digitalisoijia, ja sitten täällä on vielä yksi pikki, joka on ihan niin kuin tämmöinen tunnetason yhtiö, eli tässä pitää olla myös jotain niin kuin hauskuutta ja ideaa, eli tämmöinen yhtiö, joka on ihan niin kuin enemmän tai vähemmän fiilispohjalta otettu myös, että tänne ei pidä olla niin vakavaa. Okei, haluatko yksi kerrallaan paljastaa niitä? Mut mä lyön alas niitä sitten. Joo. No niin, aloitetaan Nokiasta, että lyöpä alas. No siinähän ne kari uhka. No joo, ei sillä kyllä mitään merkitystä ole tässä niin kuin vuosikymmenien horisontilla sillä, että tuleeko ne karia vai ei. Mutta. Kyllä, eli Nokia on niin kuin isoin yhtiö näistä selkeästi, mutta se on tällä teemalla, että jonkun pitää rakentaa se digitaalisen yhteiskunnan infrastruktuuri, ja Nokia on siinä vahvoilla nyt tässä seuraavassa syklissä, ja yhtiö, joka myös on osoittanut, että pitkällä aikavälillä se pystyy aika hyvin uudistumaan ja luomaan nahkansa uudelleen, niin siinä mielessä, ja osake on edullinen meidän mielestä, niin kuin meidän kuulijat hyvin tietää. Joo, sitten seuraava yhtiö, QT Group, eli ohjelmistokehitys työkaluja. Käytännössä iso teemahan siinä on se, että maailmasta loppuu koodarit. Meillä ei riitä koodareita kaikkeen siihen mitä tämä niin kuin digitaalisuus edellyttää. Me tarvitaan
parempia, tehokkaampia työkaluja, jotta sitä softaa pystytään tekemään, ja QT on siinä mahdollista, eli ohjelmistokehittäjille parempia työkaluja, ja minkä takia uskon yhtiön, niin se on vahvassa kasvuvaiheessa, ja niillä on nyt hyvää trackia siitä, että tämä kasvu toteutuu ja realisoituu. Tämä on erityisesti sinne niin kuin pidemmälle katsottaessa hyvä, tai niin kuin tähän salkkuun ja teemaan sopiva valinta. Joo, kuulostaa täyttävän hyvin kriteerit. Kyllä. Sitten tämä ei ole mahdollista ilman kyberturvaa, tämä digitaalinen yhteiskunta, niin kuin sanoin. Ja tästä ehkä jotkut kuulijat on eri mieltä, mutta mun valinta on F-Secure, varsinkin kun nyt kurssi on mun mielestä tippunut aika houkuttelevalle tasolle. F-Securessa, sehän on monien mielestä ja ihan oikeutettu kritiikki myös, että se on enemmän tai vähemmän polkenut paikallaan tässä viimeisen reilun 5 vuoden aikana. Olen mutta muutaman kerran kuullut, että kasvuyhtiö, joka ei kasva. kyllä, mutta nyt jos katsotaan eteenpäin, niin nyt tästä pitäisi tulla kasvuyhtiö, joka oikeasti alkaa kasvaa. Eli siellä on niin kuin merkittävä strateginen muutosprosessi tänne yritystietoturvaan ja kyberturvayhtiöksi sieltä päätelaitteiden virustorjuntayhtiöstä nyt ollut vuosia menossa ja nyt se transformaatio tai muutosprosessi alkaa olemaan sillä tasolla, että niin kuin nyt se alkaa oikeasti muuntautumaan kasvuyhtiöksi. Tracki tämän suhteen on vielä niin kuin, aika vaatimaton ja ollaan aikaisessa vaiheessa, mutta uskon siinä myös tämän yhtiön uudistumiskykyyn pitkässä juoksussa. Ja trendithän on siinä, niin kuin, megatrendit on täysin kiistattomia ja selkeitä tässä valinnassa. Sitten otetaan tämä pilvitransformaatio, eli ohjelmistot siirtyy tuonne pilviympäristöihin ja siinä yhden ohjelmistoalueen voittaja on meidän näkemyksen mukaan Efecte, ja tähän teemaan Efecte niin kuin päätyi myös salkkuun. Ei mennä siihen tarkalleen selittämään kuulijoille, että mitä Efecte tekee. Käykää lukemassa meidän analyysi ja katsomassa Efecteen liittyviä videoita. Se on sen verran kompleksi ohjelmisto selittää, että joo, ei mennä. Mä en lähde haastamaan tässä millään tavalla. Kyllä. Mutta siinä oman niin kuin sektorinsa tämän pilvitransformaation yksi voittajista Efecte. Sitten IT-konsultteja, eli niitä käsipareja, joille varmasti riittää työnsarkaa tästä pitkälle tulevaisuuteen. Nyt tässä IT-palvelusektorissa mun huoli on se, että tämä sektori on nyt niin kuin lyhyellä tähtäimellä vähän ylikuumentumassa. Täällä on monia ylikuumentumisen merkkejä, mutta sinänsä näkymät on edelleen erittäin hyvät toimialalla. Yhtiöt on aika hyvässä kunnossa, tekee hyvää kannattavuutta ja kasvaa voimakkaasti. En sieltä lähtenyt erityisesti, niin kuin meidän sektorilla on monia hyviä yhtiöitä tällä sektorilla meidän pörssissä. En lähtenyt sieltä yhtä voittajaa pikkaamaan, vaan valitsin sieltä 3 yhtiötä, jotka on mun mielestä laadukkaita ja asemoituu tällä markkinalla sinne niin kuin kasvualueille selkeästi. Ja on niin kuin hyviä ja järkevästi hinnoiteltuja yhtiöitä vielä. Ja nämä yhtiöt on Vincit, Siili ja Gofore. Ja näitä itse asiassa käsiteltiin IT-palvelusektoriin liittyvässä podissa muutamia viikkoja sitten, että jos haluaa tästä tarkempaa insightia, niin kannattaa käydä kuuntelemassa sitä podia. Mutta näissä tosiaan teemana se, että tämä digitalisaatio ja organisaatioiden digitransformaatio organisaatioilla ei ole siihen omaa kyvykkyyttä ja omaa osaamista näitä konsultteja tullaan tarvitsemaan valtavasti tulevaisuudessa ja myöskin niitä käsipareja toteuttamaan niitä digiratkaisuja.
Joo. Pakko kysyä tähän väliin, että monenko vuoden niin kuin horisontilla sä ajattelet noita pikkejä, koska jos me nyt mentäisiin sen 70 vuotta, niin todennäköisesti näistä yhtiöistä, niin kuin, no ehkä siellä joku voisi olla pyörimässä edelleen, mutta todennäköisesti aika monta järjestelyä sitä ennen tapahtuu. Jos me mennään 10 vuotta, niin siinäkin on aika hankala niin kuin sanoa, että mitä kaikkea ehtii tapahtua yrityskentässä ja markkinassa. Ja puhutaanko me enää niin kuin digitalisaatiosta sinänsä, onko se kokonaan kaikki tapahtunut ja niin kuin, onko se niin kuin 5 vuotta, 3 vuotta, minkälainen horisontti lähtökohtaisesti? Kyllä mä katson sinne niin kuin 10 vuoden päähän sillä niin kuin huomiolla, että toi toimiala konsolidoitu, että hyvin todennäköistä, että näistä yhtä tai useampaa ei ole 10 vuoden päästä enää olemassa, vaan ne on päätynyt yritysoston kohteeksi tai sitten kasvaneet itse yrityskaupoilla. Ja varmaan hyvin mahdollista, että kun tulee seuraava taantuma ja kriisi, niin joku näistä ei myöskään selviä sitä seuraavasta kriisistä. Et jos miettii näitäkin 3 yhtiötä, niin eihän ne niin kuin nykymuodossaan ole elänyt yhtäkään niin kuin rajua taantumaa. Niin senkin tavallaan tunnistan. Mutta sä et myöskään niin kuin toisin sanoen lähde siis sillä tavalla kaihtamaan riskiä siinä, että niissä yhtiövalinnoissa pitäisi olla niin kuin taantumakestäviä tai niin kuin sellaisia testattuja toimintamalleja, joilla päästään niin kuin tilanteesta kuin tilanteesta läpi, että sä hyväksyt sen yhtiöriskin ihan tyytyväisenä. En tyytyväisenä, mutta hyväksyn ja ehkä palaan siihen, että kun se otetaan pidemmällä horisontilla ja nuorella jäällä, niin silloin mun mielestä on varaa ja pitääkin ottaa vähän korkeampaa riskiä kuin sitten ne, jotka on jo eläkejällä ja sijoittaa. Et senkin puolesta nämä on hyvin kasvuvetoisia nämä yhtiövalinnat ja vähän korkeamman riskiprofiilin yhtiöt. Niin, siis no tietenkin jos ajatellaan niin kuin pitkällä aikavälillä, niin jos sieltä löytyy yksi poiminta, josta tulee niin kuin seuraava superstara, menee ihan eri koko luokkaan tietenkin siinä vaiheessa, ja sitten periaatteessa muut voi kaatuakin mahdollisesti, niin, jos kyllä tulee sellainen jackpotti. Kyllä, kyllä. Mutta joo, ymmärrän. Joo, sitten näitä toimialojen digitalisoijia, niin siellä on Talenom, joka digitalisoi tilitoimistotoimialaa, siitä tarinasta kiitos sinun analyysin, niin tykkään. No niin, sen takia sitä siis kysyttiin, että voiko sitä hankkia. Kyllä, kyllä. Ja siinä ehkä myöskin tämä teema, että on hintava, mutta laatuyhtiö. Niin, ja kun katsotaan pitkälle, niin osake on tällä hetkellä hintava, mutta kelpaa, niin kuin täyttää mun kriteerit siitä huolimatta. Sitten tämä on ehkä myös tämmöinen vähän kiistanalainen keissi, mutta verkkokauppa.com sieltä myös löytyy. Ja siinä mulla on ehkä itsekin vähän ristiriitaiset tunteet mutta sinänsä mä näen sen, että se on tätä Suomen kaupan alaa niin kuin hyvin onnistuneesti digitalisoinut tähän mennessä. Nyt ollaan ehkä tietyssä niin kuin hidaste vaiheessa, että vähän töissä ollut tässä, mutta tuosta päästään mun mielestä mielenkiintoiseen, koska kaikki tietää niin kuin Amazonin ja siitähän puhutaan niin kuin suunnilleen jumalana tosiaan, niin kun kaikille näille varmaan löytyisi niin kuin suurempia, mahdollisesti parempia yhtiöitä kansainvälisistä pörsseistä, niin onko sulla muita selityksiä, mitä aikaisemmin valitsit? Sä et ole valinnut sinne Amazonia, vaan sä oot valinnut verkkokaupan, mikä periaatteessa joku voisi sanoa, että Amazon vie tämän homman lopulta. Niin, mä mietin näitä, tai tuossa kollegoittekin kanssa ne haasteet, että minkä takia ei niin kuin Alibaba, Tencent, Amazon ja niin edelleen. Mutta ne on jo niin valtavia, ne on niin isoja, ne on jo tavallaan, no, tämän olisi voinut sanoa pari vuotta sitten myöskin mutta tämän takia niin kuin mun mielestä Amazoni, niin jos siihen lähtisi sijoittaa nyt todella pitkällä horisontilla, niin
mua ainakin vähän pelottaisi. Enemmänkin mun ajattelu on se, että otetaan sieltä pienemmästä päästä ja yritetään osua sellaisia, jotka kasvaa no ei nyt seuraaviksi Amazoneiksi, mutta merkittävästi nykykokoluokkaa isommiksi. Niin se on totta, jos nyt Amazonin jatkaisi tuota kasvuvauhtia nyt parikymmentä vuotta, niin se todennäköisesti olisi aika lailla länsinen talous siinä. Niin, tavallaan mikä se upside sit enää on siinä niin kuin 10 vuoden tähtäimellä, en tiedä. Että... No mutta se nähdään sitten, voidaan kaivantaa äänite jostain, mikä palvelu silloin mahtaa kuumin ollakaan. Niin, kyllä. Okei, mutta miten sä ajattelet, niin kuin, anteeksi, loppukone nyt? Ei. On vielä yksi poiminta, eli sit, jotta tämä ei olisi niin kuin tämmöistä tylsää ja niin kuin pelkkää tuottoriskihakemista, niin pitää olla myös niin kuin, tavallaan fiilistason sijoituksia, jotain, mitkä on sulle läheisiä. Meidän firman hallituksen puheenjohtaja Kai Haagruus kertoi, että hän sijoittaa niin kuin, hän on niin kuin lapsille sijoittanut sillä lailla, että ne voi itse valita sinne salkkuun yhtiöitä, että sinne on päätynyt vuosia sitten niin kuin vähän Tencenttiä ja Alphabettia ja Netflixiä ja tavallaan tämmöisiä palveluita, mitä ne itse käyttää ne lapset, että ne on niin kuin ollut heille. Että tavallaan nyt pystyy luomaan jonkun linkin siihen, että mä omistan tätä ja sitten oppii ymmärtämään sitä niin kuin, sitä kautta oppii ymmärtää paljon paremmin niin kuin sitä säästämistä ja sijoittamista ja omistamista, että mistä siinä on kyse, kun sulla on joku linkki. Onko Lego listattu yhtiö? Kun Legot ei ole listattu yhtiö, että se olisi niin kuin ollut aika todennäköinen valinta tähän hetkeen. Mutta tällä tavallaan sitten, jos se yhtiö on niin kuin joku QT-gruppi, niin eihän siitä niin kuin ymmärrä yhtään mitään. Mutta sitten jos on jotain niin kuin vähän läheisempää ja konkreettisempaa. Tässä ehkä niin kuin, sitten kun aika niin kuin vuosien päästä, niin tämä tulee ehkä sitten niin kuin teemaksi, että voi alkaa vaikkapa niin kuin pojan kanssa näistä keskustelemaan ja tämmöisiä niin kuin valintoja sinne tekemään, mutta saunominen on meillä lähellä sydäntä ja tykätään siitä tosi paljon, niin salkkuun pääty niin kuin tämmöisenä fiilissijoituksena Harvia. Okei. Okay. joka on niin kuin hyvä, vakaa, täyttää kaikki laatuyhtiön kriteerit ja ei mitään räjähtävää kasvua, mutta niin kuin hyvä yhtiö ja en näe sitä semmoisena firmana tai markkinana, mitä tämä niin kuin digitaalisuus tulisi ihan heti disruptoimaan menee ja tiedä sitten, mutta se päätyi vielä sinne isosti myös siitä syytä, että osake on mun mielestä aika edullisesti hinnoiteltu. Okei. Yhteensä siellä oli... No tässä on semmoinen kymmenkunta yhtiötä. Ja nyt ollaan parin viikon jälkeen semmoinen 2% jo miinuksella. Joo. Ei nyt vielä vedetä ruksaa koko salkun päälle. Tämä on just se olennainen, että sitten kun tämän niin kuin laittaa pystyyn ja tämän salkun avaa, niin ja jos joku kuulija tämän tekee, niin älä tee sitä, että sä meet niin kuin viikon tai kuukauden tai edes kuukauden välein sinne katsoa, ai vitsi, nyt tämä on laskenut prosentti, nyt tämä on niin kuin laskenut 3%, vaan niin kuin oikeasti tässä lajissa nyt, niin kuin mistä tässä on kyse, niin pitkälle ne katseet ja ei niin kuin... Ei menetä yöunia eikä niin kuin liikaa kyttäile niitä hetken muutoksia. Että vaikka minäkin olen tässä niin kuin ammattilainen, niin näin pahasti on 2% jo parin viikon jälkeen ollaan miinuksella, mutta ihan hyvillä mielin silti. Joo, ei se varmaan kannata kauheasti. Niin kuin. Joskus on tehty akateemisia tutkimuksiakin siitä, että mitä useimmin sijoittajat katsoo salkkua ja painaa sitä refressiä niin sanotusti siellä, niin sitä enemmän niillä menee pieleen. Joo, kyllä. Et jos on horisontti noin pitkä, niin ei sinne kannata mennä katselemaan. Siis mulla on itse asiassa toinenkin salkku, niin kuin mun vaimon salkku, jota myös hallinnoi, ja se on ollut vähän semmoinen, että niin kuin muistaa ehkä pari kertaa vuodessa käydä kurkkaamassa, että mitä siellä on. Ja se on mennyt niin jäätävän hyvin, että ei mitään rajaa. Niin se on kanssa aina välillä herättänyt itseään. Että,
Joo. Joo. Pysy poissa, jos olet alkutyön tehnyt hyvin. Niin, niin kyllä, kyllä. Okei, no mutta jos ajatellaan tätä kokonaisriskiä, niin miten sä sitä hahmotat tai ajattelet? Tämä varmaankaan volatiliteetti ei ole se niin kuin ensimmäinen juttu, mitä sä mietit, mutta... Joo, hajautustahan tässä on jo kohtalaisen paljon, kun on tuo kymmenkunta yhtiötä, mutta toki niin kuin riskiä on otettu siinä mielessä, että pääasin niin kuin kasvupainotteisia yhtiöitä. En tiedä, vastasiko tämä nyt sun... No ei oikeastaan. mutta ei se nyt ihan hölmöäkään ollut. Ei, siis lähinnä vaan mietin sitä, että sulla on tuossa tosiaan niin kuin suomalaisia yhtiöitä teknologiasektorilla niin kuin äärimmäisen kova paino, ja sä mietit, että... Tai puhut itse siitä niin kuin teknologian darwinismista ja siitä, että pitää uudistua koko ajan, mutta mietin vaan, että tuleeko se jollain tavalla siinä niin kuin riskiprofiilissa tai miten sä ehkä määrittelet sitä riskiä vähän eri tavalla tässä, mitä perinteisesti. Toki joo, nämä on kotimaisia yhtiöt, mutta sitten ne toimii globaalisti tosi monet, niin siinä mielessä se niin kuin Suomi-riski on sitä kautta rajatumpi. Toki vähän niin kuin samat kriteerit myös kuin pätee omaan sijoittamiseen, että jos mä näen, että nämä yhtiöt ei kykene uudistumaan, niin en sulje pois sitä, etteikö niitä laitettaisi sit salkusta ulos. Ja niin tämä ei ole mikään lukittu salkku nyt sitten seuraavaksi kymmeneksi vuodeksi. Ei missään nimessä. Eli jos fundamentit muuttuu, niin sä voit muuttaa mielipidettä sen, mutta kurssin mukana sä et ole niin kuin... Ehdottomasti, jos... Ja erityisesti, jos sen yhtiön sisällä tapahtuu jotain, että mä huomaan, että se yhtiö ei kykene uudistumaan ja jää paikalleen polkemaan. Niin joo. Silloin. No miten tämä sitten eroaa sun omista sijoituksista? No omassa salkussa tosiaan niin kuin horisontti on paljon lyhyempi. Ei se sielläkään niin kuin kovin lyhyt ole, mutta on lyhyempi. Että oman salkkuun mä saatan... Ja hyvin paljon poimin niitä tupakantumppeja. Omassa salkussa on toki paljon näitä samoja yhtiöitäkin, mutta enemmänkin mä hain siellä niitä aliarvostettuja tupakantumppeja, ja sitten on niissä ehkä niinku vuoden 2-3 kyydissä. Et se on ehkä se suurin ero, että mun salkkuun voi päätyä, vaikka ei olisi kovin laadukas yhtiö, jos on vaan riittävän halpa. Eli siellä ajatellaan enemmän just sitä riskituottosuhdetta ja sitä, että miten se voisi performoida niin kuin kohtuullisen lyhyelläkin aikavälillä, vaikka ei nyt mitään päiväkauppaa todellakaan. Kyllä, kyllä. Okei. Mitäs tavoitteita tällä poikasi salkulla? No ehkä mä palaan niihin, mitä me käytiin tuossa alussa läpi. Eli tämä niin kuin... Pehmeiden tavoitteiden lisäksi onko sulla joku tuottotavoite? No jos siihen 8% pääsee tuolla pitkällä aikavälillä, niin mun mielestä siihen voi olla tyytyväinen. Ja samaan aikaan voi sanoa, että se on myös realistinen mun mielestä. Saat sä kerrata ne pehmeätkin? Mä keskeytin nyt. Puhutaan rahasta. Joo. Haluatko väillä, että mä kerron, mikä mun mielestä ehkä suurin riski tässä? No, kerro. No, mä vaan mietin sitä, että jos mä ajattelen itteeni sitten parikymppisenä tai tällaisena nuorena pojankloppina, niin jos mulle silloin olisi annettu merkittävä summa rahaa, niin mä en olisi ihan varma, että olisinko mä tehnyt sillä kovin fiksuja juttuja. Että onko tässä sellainen riski, että Valle katsoo, että täällähän on paljon rahaa minun tilillä, että nyt minä lähden ja ostan BMW ja lähden kruisailemaan tyttöjen kanssa. Joo, toi oli hyvä pointti. Eli tärkeä osa tätä on se, että niin kuin 18-vuotiaana se ei tule puskista, että hei, että tässä sulle niin kuin, no mihin se salkku nyt sitten kasvaa, että tässä sulle 50 tonnia tai tässä sulle 100 tonnia, mitkä on niin kuin semmoisia realistisia lukuja, jos nyt lähdetään muutamalla tonnilla ja säästetään se niin kuin tonni vuodessa ja saadaan se 8%. Vaan ajatus on just se, että jo hyvissä ajoin ennen sitä niin kuin aikuistumista, niin opitaan se, että mitä se säästäminen on, minkä takia sitä tehdään, ja niin kuin opitaan käyttämään sitä rahaa viisaasti, niin silloin kun tavallaan ne rahat sitten saa sieltä itselleen, niin on jo kasvanut siihen, että
ei välttämättä lähde, hölmöilemään niiden, niiden tota, kanssa, ettei ne mene sitten suoraan kurkusta alas opiskelijavuosina. Ja joo, se olisi tietenkin tajuttavaa. Et se on ehkä muuten tärkeä tavoite, mikä tässä hommassa pitää myös olla. Et sitten kun on täyttää 18, niin ymmärtää rahan päälle sen verran, että tämä sun kuvaama skenaario ei tapahdu. Joo, laitetaan 8% toi, niin ne on ne tota, tavoitteet. Okei, tämä selvä. Näihin pyritään. Tullaanko me raportoimaan sitten? Joo, eiköhän tässä välillä voida ottaa vähän updatea, että missä mennään. Niin, mä tota, ajattelin sitten, kun 15 vuoden päästä, kun 18 niin, tulee. Joo, laittakaa tota kalentereihin ylös, että tota, kuuntelee tämän podin silloin ja laittaa Inderes Q&A:ihin kysymyksen, että mitäs kuuluu. Joo. Mutta onko joku yhteenveto loppuun? Varmaankin ollaan tärkeimmät asiat käsitelty. Kiitokset keskustelusta, kiitokset kuulijoille. Toivottavasti saitte tästä ideoita ja ehkä innostuksen alkaa sijoittamaan ja säästämään omalle lapsellenne. Ja tota, ei muuta kuin katsotaan sitten niin kuin 15 vuoden päästä, että miten meillä menee. Joo. Kiitoksia.